minuutti. Ei, älä nyt taas kuvaa. Voi nyt. Ai, kuka? Hyvä kuvata. Ei saa. Mun jalka. Se on väärässä paikkaa. Mun peukalo on ihan semmonen, tietysti. Ei oo. Ruttunen kasvu. Niin. Ei oo. Ja sitä on purtu, näettekö te? Ei. Kato. Se liikkuu toi iho. Tää on ihan pelottavaa. Näet sä? Ei se suuhun taas kohtaa. Älä kuvaa. Kännykkä. Älä syö kännykkää. Ei vaan aika söpö. No. Ajattelit, että olet lähtenyt tästä. Niinpä, voi hitto. Kenen peukalo olisi siellä? Joku oikein, heitä lainaa. Sattuu toi valo. Niin. Paljon kelloa? Tarpeeksi. Täytyy mennä. Täytyy mennä, kun äiti tulee hakee. Anni, nyt kun te tuutte meidän kyydille. Äiti on tuolla kirkolla 5 minuutin päästä. Meidän täytyy olla. Joo. Juu. Mennään nyt. Please, oikeesti mä en nyt jaksa nois vitun kameroita. Mennään oikein. Älä nyt. Mä en jaksa. Eeva, älä kaadu. Lähtee. Takas nyt ylös. Mä pääsen ylös. Ai soppu. Mä pääsen itse. No okei, en pääse. Ei tuu mitään.